Moikka kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle ja uuden videon pariin. Täällä mä oon tänään teidän kanssa Snapchat Q&A:n parissa. Joten eiköhän mennä katsoa mitä kysymyksiä te olette laittanut mulle. Muistakaa tilaa mun kanava tuosta alhaalta. Se ottaa mua ihan sikana, joten eiköhän mennä vaan. Tosissaan mua voi seurata Snapchatissa nimellä Elina Evelina. Mä laitan sen tähän alas niin kuin aina. Ja sama nikki pätee myös mun Instagramiin. Mä oon nyt oikeasti päässyt sisään Instagram-storyihin. Niin käykää seuraamassa mä myös Instagramissa. Niin päästä vähän sisään niin kuin kokonaan tähän mun juttuun tän YouTuben ulkopuolella. Snapchattiin mä päivittelen peruspäivittelyjä. Voiko niin sanoa? Mutta semmoista perus mun elämää ja Instastoria sitten vähän jos tapahtuu jotain siistiä. Tai muutenkin mun peruselämää. Mä en tiedä mitä mä selitän, mutta mun voi tosiaan seurata molemmissa sosiaalisissa medioissa. Eiköhän mennä vaan suoraan nyt tän Q&A pariin. Ensimmäisenä kysymyksenä mulle tuli, että minkä ikäinen mä olen, ja se ei ole oikeasti edes selvinnyt välttämättä miltään mun videoilta, mutta mä olen siis tasan 20 vuotta, ja olen siis sen tänä vuonna täyttänyt, joten olen syntynyt vuonna 1997. Ei kai siinä muuta, olen 20. Kysyttiin, että käytänkö päihteitä, ja jos käytän, niin mitä? Mä en käytä mitään päihteitä. Mä en polta tupakkaa, enkä juo alkoholia, enkä käytä mitään huumeita tai mitään muitakaan tommosia. Mutta tosiaan en käytä mitään. En ole ikinä polttanut tupakkaa, en ole ikinä juonut alkoholia enkä mitään muutakaan. Mä koen, että mä en tarvitse niitä mun elämääni millään tasolla. Ei ole kyllä ikin tullut edes semmoista fiilistä, että mä haluaisin esim. Polttaa tupakkaa tai juoda alkoholia, koska kuitenkin silloin kun mun ikäiset oli yläasteella, eli about 7-8 luokalla, niin se oli vähän niinku semmoista coolia silloin. Mut ei tullut ikin kokeiltua. Ja mä oon tosi tyytyväinen siihen, että mä en oo ikin lähtenyt edes maistamaan tommosia juttuja, että en koe tarvitsemani niitä omaan elämääni. Tohon mä vastasinkin tuossa ekas kysymyksessä, eli mä olen 20 vuotta. Jos se meni ohitse joltain, ja kiitos tosi paljon, se on tosi ihana. Ja mennään sitten seuraavaan. Missä mä käyn töissä? Tätä kysytään multa tosi paljon, varsinkin noiden mun MyDaten jälkeen, mistä mä oon mennyt töihin. Mutta mä sanon vaan yleisesti, että mä olen sairaalassa töissä, mutta mä en kerro missä tai mitä mä teen siellä. Tai mitään semmoista. Ihan mun oman turvallisuuteni takia ja mun oman niin henkilöllisyyden, mikä se sana on. Mä en tiedä mitä mä yritin sanoa, mutta siis en kerro niin yksityiskohtia ihan just niin suojellakseni itseäni ja mun omaa elämääni niin sanotusti. Mutta sairaalassa teen töitä välivuoteni aikana. Mun välivuosi tulee pikkuhiljaa kohta purkkiin ja niin, ei siitä sen enempää. Seuraava kysymys on, että mikä on mun lempiruoka. Ja mulla ei nyt tällä hetkellä ole mitään ihan erityislemparia, että mä syön tällä hetkellä pastaa, kanaa ja parsakaalia, että se niinku aika paljon kiteytyy siihen. Mutta jos ihan jotain lemppariruokaa, itse asiassa bataatti ranskalaiset on ihan sika hyviä ja ne on mun ihan ultimaattisia lemppareita. Niitä saa nykyään vielä kaiken lisäksi pakkasesta valmiina, koska ne on aika työmaa tehdä itse tosta bataatista, koska sitä on vaikea leikata niin edespäin. Mutta nyt saa vielä, olisiko ne kaikille gluteenittomia, jos mä oikein muistan, niin saa pakkasesta. Sitten vaan heittää pellille ja uuniin ja ai että, siis ne on niin hyviä. Siis mun mielestä ne on parempia kuin normiranskalaiset. Sitten tuli kysymys, että opiskelenko mä vai haenko mä opiskelemaan vai mitä mä teen mun elämällä. Ja niin kuin mä tuossa aikaisemmin vähän valotin, niin mä teen mun välivuoden ajan nyt töitä. Ja mun välivuosi siis tulee, tämä ensimmäinen välivuosi nyt loppuunsa tässä. Nyt on toukokuun loppu ja mä hain opiskelemaan, mutta mä en valitettavasti päässyt opiskelemaan. Mutta se oli vähän semmonen, että mun ei ollut pakko niin sanotusti päästä tänä keväänä. Että mä vaan hain ja kävin kattoo niin sanotusti, koska mulla on sitten suunnitelmia myös tälle loppuvuodelle, mitä mä haluan tehdä. Ja seuraava haku, mihin mä sitten ihan oikeasti haluaisin, on syksyllä, joten tässä ei ole niin kauhean pitkä aika siihen enää. Mutta tosiaan mä oon valmistunut lukiosta 2016 keväällä ja mä oon nyt ollut vuoden töissä ja hän opiskelemaan ammattikorkeaseen.
Sitten multa kysytään, että onko mulla jotain harrastuksia, niin ei nyt semmoista niinku vakituista harrastusta. En mä tiedä miten sanotaan, mutta mä käyn kyllä salilla niin paljon kuin mä vaan kerkeen ja ehdin ja jaksan. Ja sit mä käyn lenkeillä, mutta ei ole semmoista vakituista, tiiäksä, luistelu tai jalkapallo tai semmoista harrastusta, mutta tämmösiä, mitä mä itse liikun, niin se on ehkä mun harrastus sitten. Ja toki tää YouTube ja blogi ja kaikki tämmöistä on niinku mun semmoista niin sanottua harrastusta. Sitten multa kysyttiin, että mikä sai mut aloittaa YouTuben, tai videoiden tekemisen ylipäätänsä. Niin tää on aika perus, mitä kaikki yleensä sanoo, koska mun mielestä se on vaan aika semmonen basic, että mä katoin ensin itse paljon YouTube-videoita, mä rakastan YouTubea ja niiden videoiden kattomista, joten sitten mä ajattelin, että toi voisi oikeesti olla tosi hauskaa ja kivaa tehdä itekin. Joten sitten yksi päivä mä vaan repäsin ja tein. Ja latasin sen YouTubeen. Ja tässä nyt ollaan. Ja tästä on tullut oikeesti mulle ihan siis semmonen oikeesti rakas harrastus ja semmonen, että mä rakastan siis kuvata videoita ja vielä enemmän mä rakastan editoida niitä. Mä oon niinku oikeesti siis löytänyt semmosen oikeesti semmosen niinku, mä niinku niin tykkään editoimisesta. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä vaan niinku, mä rakastan sitä. Se on jotenkin tosi hauskaa. Mä tykkään tehdä erilaisia videoita, editoida niihin erilaisia juttuja ja en mä tiedä. Tästä on vaan tullut mulle ihan sika semmonen niinku, mä odotan, että milloin mä saan tehdä aina videon ja editoida ja julkaista ja niin edespäin. Ja tietysti te kaikki, jotka katsotte mua, niin olette niinku paras asia tässä. Mä rakastan kaikkia teidän kommentteja, mä pyrin vastaamaan kaikille, kun mä vaan niin kun kerkeeni pystyn ja ehdin ja näin edespäin. Mutta joo, en mä tiedä. Mä aloitin tekemään, koska mun mielestä se niin kun näytti ihan superkivalta tekemiseltä. Mä aloitin, mutta jos nyt mennään oikeasti tosi paljon taaksepäin silleen niin kuin epätietoisesti videoiden tekemistä, niin mä tein sitä jo, meillähän luokalla mä ollut 7, niin mä tykkäsin aina kuvata videoa siitä kun mä meikkaan. Mut mä ikin siis julkaistu enkä tehnyt niitä videoita, mä vaan satoin kuvaa, katoin sen itse jotenkin silleen nopeutin sen ja katoin, että mitä mä teen ja miltä se näytti ja poistin sitten se video siitä kamerasta, mutta ehkä se oli joku merkki siitä, että mä tuun tekemään tätä joskus oikeesti, niin joo, ei kai siitä sitten sen enempää. Sitten kysyttiin, että minkä pituinen mä olen, ja mä olen 163 senttiä pitkä, eli en kauhean mitenkään huijoppi, en oikeesti siis, mä oon aika lyhyt, mut silleen ainakin peruspituinen. Musta tuntuu, että kaikki suomalaiset naiset, tytöt, nuoret, ihan mitä tahansa, niin on mun pituisia. Mä olisin kyllä ehkä halunnut olla vähän pidempi, kun mä mietin. Se voisi olla ihan kivaa, että olisi niinku jotkut pitkät sääret ja jotenkin semmonen, en mä tiedä. Sitten joku kysyi multa, että mitä kesäsuunnitelmia mulla on. Ja tää kesä on nyt mulle ihan niinku ultimaattisesti parhain, tai mä toivon, että tulee olemaan parhain, mutta siis tälleen kun ajattelee etukäteen, niin mä oon pitkästä aikaa oikeesti lomalla. Mulla on 5 viikkoa lomaa ja mä oon jo päässyt kesälomalle, eli täällä mä olen tekemässä videoita teille, koska mä olen lomalla ja mä menen töihin vasta heinäkuussa, niin nyt ehtii oikeesti tehdä juttuja ja niin kuin toteuttaa jotain unelmia, mitä on ollut jo pitkään. Ja yksi niistä on se, että me lähdetään tosiaan Yhdysvaltoihin. Me lähdetään 8. kesäkuuta Texasiin ja sitten me ollaan myös Texasin jälkeen New Yorkissa vajaa viikko. Niin se on semmoinen 2,5 viikon reissu. Ja sieltä tulee ihan ehdottomasti maideita. Mä luulen, että melkein joka päivältä, mutta voi olla, että mä joudun julkaisemaan ne vasta sitten, kun mä tulen sieltä reissusta, koska mulla ei ole konetta, millä mä voisin editoida siellä. Joten ne tulee vasta reissun jälkeen todennäköisesti, ja sitten jos teille tulee jotain mieleen, jotain muita videoita, mitä te haluatte nähdä tuolta reissulta tai tuosta reissusta tai sen jälkeen, niin laittakaa tuohon kommentteihin. Mä ehdottomasti haluan toteutella siihen liittyviä videoita paljon. Ja se reissu vie tosiaan siitä mun lomasta yli puolet. Ei haittaa yhtään. Mä niin odotan sitä reissua paljon. Mutta mitäs muuta mä teen sen lisäksi? Mulla ei oikein semmosia isoja plääneitä ton lisäksi oo.
Mä meinaan tehdä näitä YouTube-videoita mahdollisimman paljon tämän loman aikana. Sitten mä julkaisen mun uuden blogin lähiaikoina. Ja sit mulla on pientä projektia, mitä mä työstän tässä nyt syksylle. Sitten mä ajattelin vaan oikeastaan rentoutua jillailla, ottaa aurinkoa ja olla vaan ja rauhoittua, käydä salilla, urheilla paljon. Niin kuin tehdä oikeasti kaikkea, mitä mä en ole kerennyt 1,5 vuoteen tekemään, kun mä oon tehnyt töitä. Ja totta kai siis nähdä kaikkia kavereita, koska oikeasti on tullut laiminlyötyä paljon noita kaverisuhteita sen takia, koska toi 3-vuorotyö vie kaiken energiaa ja mehun elämästäni. Niin ja aikataulut ei ikinä sovi kavereiden kanssa, koska mä oon töissä yöllä, mä oon töissä vähän niin kuin milloin sattuu, niin sitten ei ole ehtinyt näkeä, niin ajattelin myös, että sitten nähdään paljon kavereita. Kysyttiin, että miten mä vietän mun vapaa-ajan tai mitä mä teen mun vapaa-ajalla. Ja nytten kun oon ollut töissä ja tosiaan niin kuin mä tuossa äsken sanoin, niin vapaa-ajat on vähän randomisti keskellä viikkoa tai jotenkin silleen, että välttämättä muut ihmiset ei ole vapaalla, niin mä näen kavereita, jos meidän aikataulut sopii yhteen. Muuten mä yleensä nukun pitkään, mä käyn salilla, mä oikeastaan niinku rentoudun ja niinku oon rauhassa niinku ilman mitään kiireitä. Käyn shoppailemassa, käyn ihan vaan kaupungin kiertelee kahvilla. Ihan semmoista perusjuttua, mitä yleensäkin ihmiset tekee vapaalle. Mun vapaa-ajat ei ole täynnä mitenkään semmoista isoa actionia, että mä haluan niinku vapaa-päivinä, varsinkin työviikoilla, niin olla vaan rauhassa ja ladata akut ja niinku kerätä voimia ja niinku keskittyä itteeni ja mun hyvinvointiin ja niin edespäin, niin ei ole mitään semmoista ihmeellistä. Että aika semmoista perusjuttua, mitä ihmiset nyt yleensä tekee. Sitten kysyttiin, että onko mulla lemmikkejä, niin mulla on 2 koiraa. Ne ei ole täällä, ne on mun vanhempien luona, koska ne on meidän koko perheen yhteisiä lemmikkejä. Mutta tosiaan meillä on pienempi chihuahua, jonka nimi on Lumi. Ja sitten on vähän isompi sekarotunen Manu, eli Lumi ja Manu. Ne on kyllä Mä kyllä niin tälleen kun asun yksin, niin oikeasti kaipaan sitä koiraelämää välillä. Toki en sitä, että niitä pitää todella räntästeeseen aamulla lähteä viemään, mutta sitä yleensäkin sitä, että joku odottaa sua, kun sä tulet kotiin, tiiäksä, että ne on tossa. Että niinku, semmonen, niinku, niillä on niin vilpitön se rakkaus niillä koirilla, tai lemmikeillä ylipäätänsäkin. Ja sitten otetaan tää viimeiseksi kysymykseksi, eli mikä on mun lempibiisi tällä hetkellä, ja katsotaan mitä mä oon kuunnellut ehkä eniten. Nyt pitää taas muistaa, että tästä vaan se 30 sekuntia, ettei tule niitä copyrightseja. Mutta mun lempibiisi on, ei näy, koska liian kirkkaat valot. Mutta mun lempibiisi on siis tämä Promises tai No Promises. Tää on Cheat Codes feat. Demi Lovato. Demi Lovato, mä sanoisin tosi oudosti, mutta tiedätte kenestä on kyse. Ja tää biisi kuulostaa siis tältä. Semmonen on mun lempparibiisi. Mutta eiköhän tässä ollut tarpeeksi kysymyksiä yhteen Q&A-videoon, joten kiitos kaikille, jotka lähetti mulle näitä kysymyksiä. Niitä tuli oikeasti tosi paljon ja mä ehdin vastata vaan osaan niistä. Mutta tehdään ehdottomasti tokaa osaa, 3. osaa, 1,000,000 osaa. Jos te haluatte, painakaa peukkua siis tosta alhaalta, jos teidän mielestä nämä Q&A-videot on tosi kivoja. Ja muistakaa tilaa mun kanava tosta alhaalta, se auttaa mua ihan sikana. Kohta me ollaan koko ajan menossa lähemmäksi 3,000 tilaajaa ja mä oon jotenkin niin hämillään tästä välillä tästä koko hommasta, koska mä en olisi ikinä uskonut, mä sanon 5. kertaa, mutta en olisi uskonut, että mulla olisi näin paljon tilaajia ikinä. Mä olin jo 100, tiettäkö, silleen, että mulla on 100 tilaajaa. Niin jotenkin, että mulla on 2600 tilaajaa tällä hetkellä, niin on vaan niinku oikeesti siis kiitos teille kaikille, jotka jaksatte katsoa mun höpöttämistä ja hölmöilyä täällä niinku kameran. Tai siis näytön siellä puolella. Mutta joo. Mutta eiköhän tää videolla ole tässä. Kiitos kaikille, jotka katsoivat tän ja me nähdään ensi videossa. Adios!